kaikki ja tervetuloa takaisin mun kanavalle. Kiva, että oot löytänyt tänne ja jos oot ihan uusi katsoja, niin moi, mä oon Nella ja tänään mä oon puhumassa ihonhoidosta. Ja vielä tarkemmin ottaen, niin mä oon puhumassa auringosta ja siitä, miten se vaikuttaa meidän ihoon, mitä niin kun haittaa se tekee meidän iholle, mutta myöskin miten suojautua siltä oikein. Mä tein ihan hetki sitten niin kun ihonhoitovideon ihon puhdistuksesta ja minkä takia se ihon puhdistus on niin tärkeää. Ja jos et ole sitä vielä nähnyt, niin mä linkkaan sen videon tuohon alapuolelle, niin voit sit käydä senkin tsekkaamassa. Tämä video on toteutettu yhteistyössä Nivean kanssa ja mä oon tänään puhumassa just heidän näistä aurinkotuotteista, mutta sitten myöskin tästä Cellular, mä en saa sanoa sitä sanaa ikinä, mutta Perfect Skin-sarja, joka nimenomaan ehkäisee niin tämmöisiä maksaläiskejä ja muita, ja niitä maksaläiskejä nimenomaan sit tulee, tai siihen vaikuttaa pari asiaa, ja mä kerron niistä kohta, eli yksi asia niistä on se aurinko. Ja se, mitä moni ei tiedä, on se, että jo toi kevätaurinko on ihan älyttömän vaarallista meidän iholle, ja meidän oikeasti kuuluisi käyttää niin kun tuotteita, joissa olisi tämä aurinkosuojakerroin niin vuoden ympäri. Ja mä tiedän, että varsinkaan Suomessa kauhean moni ei tee sitä, koska se aurinko ei oikeastaan paista talvella. Mutta etenkin sitten keväällä, kun se aurinko alkaa taas paistaa, niin se pitäisi niin kun muistaa, että se on erittäin vaarallinen se kevätaurinko. Mä en ihan tarkalleen ottaen tiedä, mikä siinä on, mutta se on se kevätaurinko. Jotain siellä on ilmeisesti se otsonikerros on jotenkin vähän ohkaisempi, jolloin sit sitä UV-säteilyä pääsee myöskin tänne maahan paljon enemmän, niin se myöskin vahingoittaa siis silloin meidän ihoa paljon herkemmin. Mutta myöskin sen lisäksi, niin meidän iho, niin kun varsinkin täällä Suomessa, kun on niin kun tosi kovat olot talvella, niin meidän iho on aika heikko, aika ohut, jolloin myöskin se meidän iho ei ole siis kunnossa, että se pystyisi kunnolla suojautumaan itse niitä auringon säteitä vastaan, jolloin se siis vaurioituu paljon herkemmin. Sitten moni tietääkin sen, että niin kun kalpea vaalea iho niin kestää aurinkoa paljon huonommin ja ainakin tiedän itse, että oma ihoni on paljon kalpeampi talven jäljiltä, niin justiinsa sekin siis vaikuttaa siihen, että minkä takia siltä kevätauringolta pitää muistaa suojautua oikein. Me tiedetään, että auringon UV-säteilyt, niin ne niin kuin polttaa meidän ihoa, ne kuivattaa sitä ihoa ja ne myöskin siis ne UV-säteet. Mä en ole siis mikään lääkäri, niin mä en tiedä, miten nämä niin silleen oikeasti tapahtuu siellä ihon alla, mutta siis tiedän, että ne vaikuttaa niin kuin tuolla ihon alla, tuolla soluissa, ja voi aiheuttaa solumuutoksia, jotka sitten voi aiheuttaa erilaisia ihosyöpiäkin, ja niitähän me halutaan todellakin välttää. Sen lisäksi se myöskin vaikuttaa tuolla ihon alla semmoiseen niin kuin tumman pigmentin muodostumiseen, ja sitä voi niin kuin tapahtua liikaakin. Ja moni on aina sillä lailla, että no en mä pala auringossa, niin ei tää haittaa, mutta koska se palaminen on vain yksi asia, mitä se aurinko tekee meidän iholle, ja myöskin, että ne auringon niin kun, vaikutukset ei näy heti kaikki. Että osa niistä saattaa näkyä vaikka vasta 30 vuoden päästä, sä huomaat, että no mä oon ollut liikaa auringossa silloin parikymppisenä, ja nyt sitten kun mä oon 50, niin mulla onkin ihosyöpä. Ja se nimenomaan ne vaikutukset tulee niin kuin jälkikäteen. Ja siitä syystä se on siis erittäin tärkeää muistaa niin kuin ennaltaehkäistä ja olla siellä auringossa aina niin kuin turvallisesti. Totta kai auringosta saa nauttia ja mä tiedän, että monet niin kuin tämmöiset ihotautilääkärit ja muuthan suosittelee sitä, että pistät näin ja näin paljon aurinkorasvaa ja sitten pistät vielä vaatteet päälle ja sitten ne tulee auringossa kello 11, kello 15, että niin kuin oikeasti paitaan sitä aurinkoa. Mutta mä tiedän itse, että mä oon ehkä vähän sit silleen tietyllä tavalla niin kuin jolo. Mä haluan olla siellä auringossa joka tapauksessa, mutta kyllä mä haluan käyttää niitä aurinkosuojavoiteita, mä haluan käyttää niitä oikein, jotta niin kun mun ei sit tarvitse oikeasti olla siellä varjossa silloin niin kun sen pahimman auringonpaisteen aikaan. Ja ihana kun mä oon täällä. Tosiaan nämä auringon UV-säteet vaikuttaa myös siihen meidän ihon sävyn epätasaisuuteen ja maksaläiskien syntymiseen. Ja mä täytyy ihan lunttaa tää sana, koska tää oli ihan liian hieno mulle muistettavaksi. Mutta tosiaan siellä ihosoluissa, niin ne sisältää tämmöistä tyrosinaasi-entsyymiä. Ja kun sitä muodostuu siellä ihossa tai ihosoluissa liikaa, niin se yhdessä auringon UV-säteiden kanssa muodostaa näitä maksaläiskiä. Näissä Nivean Perfect Skin-sarjan tuotteissa on semmoista ainesosaa kuin lumisinol, joka siis tasapainottaa sitä liian tyrosinaasi-entsyymin, toivottavasti se sana meni oikein, niin sen muodostumista siellä ihossa. Eli se siis ennaltaehkäisee niitä maksaläiskien syntymistä, mutta se myöskin vaalentaa niitä jo syntyneitä maksaläiskiä. Mutta se mitä mä tuosta lumisinolista
lumisinolista luin, niin se tosiaan vaikuttaa vaan siellä niissä ihon kohdissa, joissa se tyrosinaasi-entsyymi. Toivottavasti se menee mun nyt koko ajan oikein, mä lunttaan sen taas. Tyrosinaasi-entsyymi. Joo, eli se lumisinol aktivoituu vain niissä kohdissa, joissa se tyrosinaasi-entsyymin, joissa siis niiden entsyymien toiminta on yliaktivoitunutta. Mutta tosiaan siellä auringossa voidaan olla ja näiltä maksaläiskiltäkin voidaan suojautua, kun vaan käytetään oikeanlaisia ihonhoitotuotteita. Ensimmäinen asia, eli käytetään siis vuoden ympäri tämmöisiä päivävoiteita, joissa on jo itsessään aurinkosuojakerroin. Mä en itse välttämättä sano, että tarvii vuoden ympäri nyt laittaa mitään SPF 50, mutta monissa tämmöisissä päivävoiteissa, kuten justiinsa tämä Perfect Skin Illumination Skin Perfecting Fluid, niin tässä on siis aurinkosuojakerroin 15. Ja tää on siis tämmönen kosteuttava voide, mutta tää on myöskin semmonen, mitä mä nyt sanon? Ei ole BB-voide, mutta semmonen, että se tasoittaa sitä ihonsävyä jo valmiiksi ja peittää pieniä ihovirheitä. Niin tämmöstä siis suosittelen käyttämään ihan vuoden ympäri. Mutta sitten keväällä, kesällä ja syksyllä, kun se aurinko oikeasti paistaa, ja sen ei tarvitse paistaa paljoakaan, mutta kun se kuitenkin paistaa, niin suojautukaa silloin sillä niin kuin ihan oikeanlaisella aurinkorasvalla, joka on tarkoitettu kasvoille. Ja tosiaan tämmönen joku 30 tai 50, niin ne on siis, mä en itse laittaisi sit sinne aurinkoon mitään sen alempaa. Ja tää on myöskin tää Nivea Sun Anti-Age Face Sun Cream, niin tässä on myöskin näitä anti-age effects, niin kato, kun ollaan siellä auringossa, niin se aurinko tosiaan myöskin vanhentaa meidän ihoa just silleen, että se ohentaa sitä ihoa, tulee helpommin ryppyjä ja sitten se voi aiheuttaa sitä ihon epätasaisuutta, niin silloin kun meidän iho ei ole hyvässä kunnossa, niin kyllähän se vanhentaa myöskin meidän ilmettä ihan huomattavasti. Niin kun pidetään siitä ihosta huolta, ennaltaehkäistään siis, ei vasta sitten kun huomataan, että aha, mulla on nyt maksaläiskä tossa ja ryppyjä tossa, niin sit vasta aletaan käyttää, vaan niin kun heti. Koska siis me ollaan koko ajan tuolla auringossa ja koko ajan se aurinko vaikuttaa meidän ihoon, niin aloitetaan ensin levittämällä aurinkorasvaa meidän koko kasvoille ja levitetään sitä kunnolla, ei vaan semmoinen pieni nokare tonne ja tonne ja tonne. Sitten kun se aurinkorasva on kunnolla imeytynyt sinne ihoon, niin sen jälkeen levitetään sitten päivävoide, jossa on sitten, totta kai kaikki valitsee sen päivävoiteen sen mukaan, niin kuin mitä se oma iho tarvitsee, mutta siinä toivon mukaan on myöskin vielä se aurinkosuojakerroin, eli pistetään silleen kerrosta kerroksen päälle. Ja sitten tosiaan levitetään se päivävoide siihen ja ensin on tärkeää, että se aurinkorasva on imeytynyt sinne, jotta se niin kuin ei jää siihen päälle rullautuu ja annetaan sen oikeasti mennä sinne ihoon. Niin levitetään se sitten siihen aurinkorasvan päälle. Ja sitten sen jälkeen voi laittaa niitä muita meikkejä, mitä siihen haluaa. Ja niissäkin olisi totta kai hyvä, että on se aurinkosuojakerroin. Ja aika monissa onkin, ja sitä ei tule edes ajateltua itse silloin, kun niitä on ostamassa. Tähän Nivea Perfect Skin-sarjaan kuuluu vielä myöskin tämmönen yöseerumi, joka siinä on sitä lumisinolia ja se vaikuttaa sitten yön aikana totta kai siihen niin kuin tyrosinaasi-entsyymin yliaktiiviseen toimintaan. Eli siis tasapainottaa siellä ja niin kuin tasoittaa sitä ihon sävyä. Eli tosiaan kaikissa näissä Nivean Perfect Skin-sarjan tuotteissa on sitä lumisinolia, joka siis niin kuin ennaltaehkäisee niiden maksaläiskien muodostumista ja just tasapainottaa sitä, niin kuin siis ehkäisee sitä liiallisen tumman pigmentin muodostumista siellä ihossa. Ja niin kuin mä sanoin, että nämä tuotteet siis sopii ihan kaikille semmosilla, joilla niitä on jo niitä maksaläiskiä, mutta myöskin semmosille, joilla ei vielä ole, koska nämä tosiaan ennaltaehkäisee uusien syntymistä, mutta myöskin vaalentaa jo niitä, jotka on jo syntynyt. Mutta siinä oli kaikki ihonhoidosta, jota mä tällä kertaa halusin teille jakaa. Jättäkää mulle kommenttia tuossa videon alapuolella, jos on yhtään mitään kysymyksiä ihonhoidosta tai auringon otosta turvallisesti, niin mä koitan niihin parhaani mukaan aina vastailla. Mä en viitti lörpötellä tällä kertaa pitempään. Mä haluan vaan toivottaa teille kaikille aivan ihanaa kevättä ja tulevaa kesää. Musta on ihana, kun aurinko on alkanut nyt vihdoin paistaa vähän useammin. Antaa siis oikein semmoisen todellisen energiapommin. Ja mä toivon, että olette saanut muutkin siitä tosi paljon energiaa. Ja mä toivon, että kaikki, joilla on esimerkiksi koulu, tai monillahan on tässä vielä koulu, muutama kuukausi jäljellä, kunnes tulee sitten toukokuun loppu ja alkaa kesälomat. Niin mä toivon, että tää aurinko ja tää niin kun keväinen sää ja tää kevät ilma niin antaa teille kaikille paljon energiaa, että jaksaa vielä puuskuttaa nämä viimeiset kuukaudet. Mutta siinä oli kaikki tällä kertaa. Kiitos oikein paljon, että katsoit tän videon ja jos tykkäsit tästä, niin muista jättää videolle peukkuja ja myöskin palautetta kommentilla tuossa videon alapuolella. Ja muista ehdottomasti tilata mun YouTube-kanava, jos et oo sitä vielä tehnyt. Ja nähdään sitten taas mun seuraavan videon parissa. Moi moi!